Mitä jos töitä on liikaa, eikä jaksa? Työssä jaksaminen on miljardien eurojen ongelma. Ja se pitää ottaa vakavasti. Työuupumus on kasvussa, koska odotukset ovat niin kovat. Jotkut saattaa jopa ylpeillä ylityötunneilla tai saamillaan burnouteilla. Etätyö on myös iso kuormittava tekijä, koska sitä tehdään pääosin yksin. Tietyissä rooleissa ja ehkä myös tietyillä ihmistyypeillä se tuntuu erityisen raskalta ja ongelmat myös isoilta. Mutta tulevaisuudessa me tarvitaan erilaisia yhteisöllisyysratkaisuja. Siis muutakin kuin hauskoille giffeille dedikoitu Slack-kanava tai pari kertaa vuodessa järjestettävät tiimipäivät. Baronan työkykypalvelut pyrkivät ennakoimaan työkyvyttömyysriskejä ja tarjoamaan osaamista sekä konkreettisia keinoja työkykyyn liittyvissä haasteissa. Ennakointia, sopeutumista, kuntoutusta ja uudistumista. Yhdessä voidaan vaikuttaa työurien jatkumiseen ja sitä kautta parempaan työelämän tulevaisuuteen.